Onko tämä sattunut? Mietin tuossa, kun ajoin tänne, että me puhuttiin siitä maisemavaihdosta. Mitä jos muutettaisiin? Äidin vanha talo. Kipis. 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 Ei pelkästään sun takia, vaan meidän kaikkien takia, koko perheen takia. Helsingissä on vaikea matkata tällä lailla. Jokainen talo, jokainen tie, jokainen paikka muistuttaa jostain rikoksesta. Tervetuloa vakavien rikosten yksikköön. Oikeasti luulin, että duuni olisi täällä erilaista. Kaksi päivää takana ja kaksi ruumista. Aika hyvä startti mulla vai mitä? Kaikki näkee toisensa ja kaikki tietää toisensa. Nyt ne valtaa mun mieleen, vaikka mä niitä yrittäis muistella. Eikö tämä ole mukavien rikosten kaupunki? Onko kaikki kunnossa? Mä voin pidä kuolleesta.